No niin, huomenta Janne. Nyt ollaan Raipaluodon vesillä ja kerros vähän mikä on päivän juoni. No kyllä me tultiin tänne vähän niinku Paniken ja Björkköön väliin ja kyllähän tarkoitus olisi etsiä ahventa. Mutta mistä se tänään löytyy, niin sitähän ei vielä tiedä. Että voi olla, että paljon reikiä ennen kuin me päästään oikein jyvälle tästä asiasta. Mutta kyllä mä uskoisin, että kyllä me tänään jotain ihan näytettävääkin täältä saa. Joo, aika paljon on reikiä tuossa jäällä kun tultiin. Niin Joo, siinä on täällä ollut kalamiehiä ainakin. Viikonloppuna on kyllä reijitetty aika paljon ja sen takia mä ajattelinkin tuossa muutaman reijän kopasin siellä jotain pientä oli paikalla, mutta melkein sellaiselle alueelle pitää nyt suunnata, missä ei reikää ole kyllä niin paljon, vaikka sillä kalalla onkin evät, että se pääsee vaihtaa paikkaa aika hyvin, mutta onhan niin siellä, jos sitä löytää sellaiselta alueelta, missä ei ole reikää, niin onhan se totta kai ollut vähän enemmän rauhassa sitten, että voisi olla pikkusen helpommin huijattavissa. Joo. Haluaa joutsenet tulla samaan kuvaan. Joutsenet tulee kanssa, niillä on paljon asiaa tälleen keväällä. Mutta eipä siinä kuule, niin ruvetaan touhuilemaan taas. Testaillaan taas näitä vehkeitä ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Muutama napakka pakkasyö jäädytti rannat, mitkä oli jo aikaisemmin sulanut pahasti. Jäällä oli tosi helppo liikkua potkurilla, kun ei ollut lunta juuri mitään. Tällä reissulla ollaan plussalla pilkeissä. Ei välttämättä ole joka reissulla samaa. Joo. Alkaa tuulla siihen malliin, että täytyy vähän noita mikrofonihommia miettiä uudelleen. Jotain kumminkin. Kyllä ahvenelta näyttää. Ei se ihan ahvenelle näytä, mutta semmonen. tiukassa on kala. Paljonko tässä on reikiä tullut jo? 30, 40? Varmaan liki 30 on. Joo. Se on vaan etittävä. Ei auta. Niin, nyt on päivän paras hetki. Nuotiot ja makkaraa ja naatittaa vähän. Tuulemaan on ruvennut aika lailla. Oo. Muutama tästä jo tuliikin kalaa ja Sitten pienenee entisestään. joo, mutta saattaa olla, että rupeaa niitä paikkoja löytymään pikkuhiljaa tässä. Ehkä vähän turhan kirkas. Potkistaan sitten vähän lunta tuohon avaantoon. Täällä. Pienessä pysytään. Tää on nyt tässä reijällä näitä. Vaihdetaan reikää. Miten ne menee saakeli tuohon?
Veetän loppu nälkä, niin kaloille tuli. Sitten tulee näin. Oho. Tuo fluoroperuke tuonne pysyy jotenkin tallessa. Jotenkin tuntuu, että tää tuuli aina täällä niin tuntuu aika merellä, niin tää on aina sellaista raakaa. Joo, ei paljon tee mieli naama tuuleen päin olla, että mielellään selän kääntää. En tiedä vaikuttiko se, että se lupasi alun perin niin sen verran raakaa keliä, että poruketkin on pysynyt pois täältä. Niin. Ei ole tarvinnut kyllä paljon toisia pilkkimiehiä vältellä. No ei. Yksi auto oli tuolla rannassa meidän lisäksi aamulla, ei muita. Ihmettele oikein. Täällä on kuitenkin varmaan viikonloppuna aika paljon porukkaa ollut. Että minkä takia nyt ei viikolla, et eihän nyt kaikki ole töissä ja onhan ihmisillä tietysti vapaapäiviäkin. Niin. Tuosta nyt muutama ahven tavoitettiin, mutta saa nyt nähdä oliko ihan sattumakaloja taas. Kyllä niitä siellä on oltava, mutta nyt jostain kumman syystä ne tänään vaan pitää tavallista tiukemmin tuon suunsa kiinni. Se on hakemassa tuo. Muutama laitan ne. Oho, samaan tien. No. Sai kyllä leuvoilleen nyt. Joo, ei kerkeä mukaan kuvaamaan. Tommonen 350. Isot on antanut ottaa itteensä nyt. Yksi siellä nyt on tommonen 4-5 ramman kala. Ei muita vauraampia. Aivan helekatin kova tuuli. Äänet on kyllä varmaan yhtä pöhinää kaikki. Toinen kalastuspäivä oli yhtä tuulinen kuin ensimmäinenkin, ja kovimmillaan tuulta oli varmasti 13-14 metriä sekunnissa. Ja kalat oli vieläkin enemmän hakusalla
kuin ykköspäivänä. Janne sai muutamia tipsejä tuttavilta kakkospäivälle, mutta isot ahvenet pysy piilossaan. Aloituskalat on paljussa. Ei kerennyt kuvailemaan, mutta muutama nyt kuitenkin. Toisena kalastuspäivänä liikuttiin tosi isolla alueella ja koitettiin löytää parempaa, isompaa ahventa, mutta ei löydetty. Jälkeenpäin kuultiin, että ilmeisesti isot ahvenet tai kutuahvenet ei päässyt kutualueiden läheisyyteen matalan veden takia. Ottia. Siellä oli, mutta ei vaan toukka. Joo, toisen toukka. Kyllä se on huonolla syömillä, voi vähän päivää. Liian paljon. Hei. Melko julma kaveri. Oh. Pikku julmuri. Tämä näyttää vähän niin kuin eilisillä iltapäivän toisinnolle, että kun pikkusen aurinko lähtee painuu alas, niin alkaa syöntiä. Kalojen koko on no kyllä. pientähän se on, mutta jos tässä ollaan koko päivä kierretty tyhjiä reikiä, niin alkaa se pienikin tuntumaan ihan kivaa. Ja kuitenkin se syö tuon.
10 minuuttia yhdestä reiästä tuon verran. Ei oikein semmoista pyyntikokoa kyllä. Pienempää ahventa löytyi pitkulaisten moreeniselänteiden saarimuodostelmien sivuilta ja päistä, vaikka kuinka paljon. Pienellä mormuskalla kala tuli jatkuvalla syötöllä, mutta isot ne jäi saamatta tällä reissulla.